Hei, oletko miettinyt kirkon tulevaisuutta? Nythän kirkossa on menossa pikkuhiljaa tulojen väheneminen, kun sellaiset tavan vuoksi kirkkoon kuuluvat alkavat pikkuhiljaa jäädä kirkosta pois, kun ikääntyvät ja nuorempi sukupolvi ei koe sitä kirkkoon kuulumista tavan vuoksi enää niin tärkeänä. Mikä on kirkon tulevaisuus? Minusta kirkon tulevaisuus voisi olla se, että seurakuntalaiset vähän kerrassa ottaisivat lisää vastuuta kirkon toiminnan järjestämisestä ja tekemisestä kirkossa. Vähän samaan tapaan niin kuin partiossakin nuoret jo itsenäisesti vetävät ryhmiä ja hoitavat toiminnan ilman palkattuja työntekijöitä. Vähän tähän suuntaan voitaisiin liikkua kirkossakin pikkuhiljaa. Itsellä on tästä kokemusta. Olen seurakunnan messussa oikeastaan tehnyt kaikkia muita tehtäviä paitsi ehtoollisen jakamista. Ja se, että en ole jakanut ehtoollista, on oikeastaan sattuma. Ihan hyvin olisin voinut siinäkin tehtävässä Jumalan palveluksessa olla. Me tarvitaan seurakuntia, seurakuntalaisia, aktiivisia seurakuntalaisia tekemään hommia, että me saadaan kirkon tulevaisuus toimimaan. Ja tarvitaan erilaisia tilaisuuksia sekä livenä paikan päällä että myös verkossa, että kirkko pysyy elävänä ja tavoittaa ihmisiä. Olen Erkki Pesonen ja olen Jyväskylässä ehdolla avarakirkkolistalla numerolla 110.